Moi ja tervetuloa mukaan! Tänään me sukelletaan aiheeseen, joka koskettaa meitä kaikkia. Missä nuoret oikeastaan viettää aikaansa ja miksi just tietyillä paikoilla on niin valtavan suuri merkitys? Lähdetään selvittämään. Ootko koskaan itse miettinyt, miksi joku tietty paikka muuttuu nuorten suosimaksi hengailupaikaksi? Tiedäthän, se yksi puiston penkki, kauppakeskuksen tietty nurkkaus tai jopa joku verkkopeli, joka vetää porukkaa puoleensa ihan kuin magneetti. No, tähän me etsitään tänään vastauksia. Aloitetaan ihan klassikosta. Kauppakeskus. Tämä on ollut jo monelle sukupolvelle vähän niin kuin julkinen olohuone. Se on paikka, jossa sä voit nähdä muita ja tulla nähdyksi. Siellä on lämmintä, turvallista ja aina jotain katseltavaa, eikä sun ole edes pakko ostaa mitään. Aika täydellinen mesta siis. Toinen tosi hyvä esimerkki on skeittipuisto. Tämä on usein tila, jonka joku tietty porukka tai alakulttuuri on ottanut omakseen. Siellä on omat säännöt, oma kieli ja omat sankarit. Siellä ei siis treenata pelkästään temppuja, vaan myös sosiaalisia taitoja samanhenkisten ihmisten kanssa. Mutta nykyään näiden fyysisten paikkojen rinnalle on noussut internet. Kaikenlaiset peliserverit, Discord-kanavat ja someryhmät on nuorten hengailupaikkojen ihan uusi rajaseutu. Ne on lopputtomia, aina auki ja niissä sä voit luoda ihan omia maailmoja. Okei, eli ensimmäiseksi katsotaan, missä nuorisokulttuuri oikein syntyy. Koska nämä paikat, joita just äsken mainittiin, ei todellakaan ole mitään satunnaisia pisteitä kartalla. Ne on ihan elintärkeitä laboratorioita, joissa kasvetaan aikuiseksi. Ja tämä onkin se ratkaiseva juttu. Kyse ei ole pelkästään paikoista. Ne on näyttämöitä, joilla nuorisokulttuuri rakentuu. Just näissä tiloissa muovataan omaa identiteettiä, solmitaan elämän mittaisia ystävyyssuhteita ja testataan itsenäisyyden rajoja. Usein kaukana aikuisten valvovista silmistä. No niin, nyt päästäänkin asian ytimeen, eli vapaa-ajan arkkitehtuuriin. Voi kuulostaa vähän akateemiselta, mutta tämä on tosi hyvä käsite, jonka avulla me voidaan ymmärtää näiden tilojen suunnittelua. Oli se sitten tietoista tai ihan tiedostamatonta. Tämän käsitteen laajuus on tosi mielenkiintoinen. Vapaa-ajan arkkitehtuuri voi nimittäin olla vaikka nuorisotalon pohjapiirros, mutta se voi ihan yhtä lailla olla ne kirjoittamattomat säännöt, jotka pätee jollain Discord-serverillä. Eli se on mikä tahansa fyysinen tai digitaalinen ympäristö, joka muovaa nuorten sosiaalista elämää. Seuraavaksi tarkastellaan kahta ihan erilaista vapaa-ajan arkkitehtuurin tyyppiä. Asetetaan siis vastakkain suunnitellut ja omaksutut tilat, toisin sanoen ne, jotka on tehty nuorille ja ne, jotka nuoret on itse ottaneet haltuun. Ero on ihan perustavanlaatuinen. Yhdellä puolella on nämä suunnitellut tilat, kuten nuorisotalot. Ne on aikuisjohtoisia, niissä on jäsenneltyä toimintaa ja ne on tehty vartavasten nuoria varten. Mutta sitten toisella puolella onkin nämä omaksutut tilat. Parkkipaikat, hylätyt rakennukset, paikat, jotka nuoret on itse vallanneet, joita säätelee vertaisturukka, joiden käyttö on täysin spontaania. Kummassakin on tietysti puolensa, ja ne on aika selkeät. Suunniteltut tilat tarjoaa turvallisuutta ja resursseja, ja siellä voi kehittää taitojaan. Mutta ne voi samalla tuntua vähän rajoittavilta. Nämä omaksutut tilat taas ruokkii luovuutta, itsenäisyyttä ja sellaista omistajuuden tunnetta, mutta niihin liittyy tietysti turvallisuusriskejä ja mahdollisesti konflikteja viranomaisten kanssa. Ja nyt siirrytään digitaaliseen kolmanteen tilaan. Tämä on moderni versio vapaa-ajan arkkitehtuurista. Se on se tosi tärkeä paikka kodin ja koulun välissä, mutta se ei vaan sijaitse fyysisessä maailmassa. Ja tämä muutos on ollut ihan valtava. Kun katsotaan, missä nuoret viettää aikaa kavereidensa kanssa, niin huomataan, että verkossa viety aika on noussut ihan hallitsevaksi. Digitaaliset tilat on se uusi ja monille jopa se tärkein hengailupaikka. Tässä 16-vuotiaan pelaajan kommentissa kiteytyy oikeastaan kaikki olennainen. Verkossa me voidaan rakentaa oma maailma omilla säännöillä. Se on meidän tila. Ja just tämä omistajuuden ja vapauden tunne on se, mikä tekee digitaalisista ympäristöistä niin uskomattoman vetovoimaisia. Okei, vedetään lopuksi langat yhteen. Miksi näille vapaa-ajan tiloilla, oli ne sitten fyysisiä tai digitaalisia, on niin iso merkitys? Miksi meidän kaikkien pitäisi olla kiinnostuneita niistä? No, nämä tilat on kriittisen tärkeitä nuoren kehitykselle ja ne palvelee 4 isoa tarkoitusta. Ensinnäkin siellä etsitään omaa identiteettiä, kokeillaan kuka mä oon. Toiseksi siellä rakennetaan yhteisöjä ja löydetään se oma heimo. Kolmanneksi siellä opitaan niitä monimutkaisia sosiaalisia taitoja. Ja 4. siellä harjoitellaan itsenäisyyttä, kun otetaan joku tila omaksi. Yksinkertaisesti sanottuna, hyvin suunnittelut vapaa-ajan tilat ovat ihan elintärkeitä terveelle yhteiskunnalle. Kun me panostetaan näihin paikkoihin, me panostetaan itse asiassa tulevien sukupolvien hyvinvointiin, sosiaalisiin taitoihin ja luovuuteen.
Ja tämä kaikki jättää meille yhden ison kysymyksen pohdittavaksi. Kun maailma koko ajan muuttuu, kuka